Laiska. Epäluotettava. Ujous. Tietämättömyys. No, haasteina on tuo näkyvä liikuntarajoite ja sitten ei niin näkyvä masennus. Pitkän työttömyyden aiheuttamat ennakkoluulot sitä kohtaan, että onko mä lainkaan kykenevä tekemään töitä. Mulla ei kauheasti itsevarmuutta ole ollut. Tietyt piirteet minussa vaikeuttaa semmoista sosiaalista kanssakäymistä. Mun osaaminen on se, että mä olen liiketalouden alan ammattilainen ja sitä kautta olen saanut kokemusta sekä asiakaspalvelutyöstä että toimistotöistä. Sitkeys ja tarkkuus. Mä oon hyvä käyttämään tietokoneita ja erilaisia laitteita ja pystyn hyvin neuvomaan ihmisiä niiden käytössä. Työllistymisen kautta pääsisin samaan veneeseen niin kuin muutkin ja en olisi niin kuin ulkopuolinen. Pystyisin elättämään itseni ja elämään täysin itsenäisesti. Haluaisin olla hyödyksi yhteiskunnalle ja sitten tienata myös omat rahani, eikä tarvitse tukeutua mihinkään Kelan tukiin. Sais sen tunteen, että on tärkeä. Työnantajille mä haluaisin lähettää sellaisia terveisiä, että Näki sen ihmisen ja osaamisen eikä sitä sairautta. Toisissa on jättänyt syvemmät jäljet, jotka on otettava huomioon. Työnantajat meistäkin on hyviksi työntekijöiksi. Hei, olen Pia-Leena Salo Innoverkosta ja haastan sinut yrittäjä mukaan työllistämään mielenterveyskuntoutujia. Osaaminen edellä kohti unelmia.